Helikon, Kian ja Kengiksin pariin. Vuosia sitten Suomen käsityöyrittäjät yhdisti nämä 3 yritystä, jotka valmistavat tuotteita kierrätysmateriaaleista ja tuotannon sivuvirroista. Helikon elegansti vaatemallisto muotoutuu asiakkaiden tarpeiden mukaan tilaajan mitoilla ja maulla sekä väritoiveilla. Vaatteissa on huomioitu erilaiset vartalotyypit ja vaatteiden muokattavuus niin naisille kuin miehillekin. Kian asusteissa on käytetty monenlaisia kierrätyskankaita, pahkua, nahkaa ja kierrätyspitsiä. Värjäämällä kankaat tuotteista on saatu väripilkkuja pukeutumiseen. Ja Kenkiks-mallisto ammentaa inspiraatiota historiasta nykyaikaan. Laaja koko valikoima antaa mahdollisuuden tarjota unelmien kengät jokaiseen jalkaan. Tilauksesta on myös mahdollista saada uniikit kengät omilla toiveilla. Tervetuloa myös osastoillemme Helikon vaatteet E629, Kian asusteet E728 ja Kenkiksin kengät